Tostahan se lähtee. Just noin. Hyvä. Vasen käsi ylös. Tonne, siis... Joo, mene. Oota. Saaks tästä ottaa vauhtia? Saat ottaa. Hyvä. Hieno. Metri menty ylöspäin ja sykkeet on heti tosi nopeasti korkealla. Mikä selittää tämän? No ehkä siinä on pari juttua, että jännitys ja sitten se kuorma, mikä tulee, kun isoilla lihaksilla nostetaan koko ruho ylös. No varmasti se, että vaikka tänne tulee se polte, niin kuitenkin työ tehdään aktivoimalla ne isot lihakset ja nehän syö sitä niin kuin happea käyttää ja sitten alkaa pikkuhiljaa tulee lihasta erinään, mitä ylemmäs mennään, hapenkulutus kasvaa ja se pitää sykkeen ylhäällä. Kyllä. Oikealle jalalle on jalkaote siellä. Siinä oranssissa boksissa on siinä kulmassa semmonen pinkki ote. Laita siihen oikea jalka. Sinne. Nyt mä en tiedä pääseks mä... Ei. Nyt mä tipun tästä. Anna mennä vaan. Hieno. Pidä. Mä veikkaan kuule Juha, että mun matka jäi tähän. Haluatko ottaa pienen pudotuksen? En mä uskalla ehkä. Uskalla. Herra jestas, kaikkea tässä joutuu.